aika tunnettu linna, niin sit siitä niinku tehtiin vähän. Mitä helvettiä? Vaan niinku Eemu summona näet kaikki siihen hakataan puolesta. Ja sit sillä on 6 miljoonaa HP sillä bossilla. Miten jos me kaikki vaan kerätään 5 €, laitetaan ne kaikki yhteen kasaan ja ostetaan Olli? Mä olin just sanomassa, että pitäis Koska holy fuck. Ei oikeestaan. Tämmönen Black of Iron. Tämmönen Block of Iron. Black osa. Odottaa ulkona. Niillä on 3 kimppaa. Tän pelin pelaaminen on... Mitä? Se on eri paikasta tällä kertaa. Ei. Tää ei oo todellista. No se animaatio siinä kestää hetki, et se menee. Ui kauhean, miten Se tarina on aina hyvä. lihava ihminen on Plus ne noin ekat nopea. jaksot on mega important jostain syystä, kun nyt siinä on niinku... Niin. Se on Defenili, me vaan keskustellaan täällä Minecraft-chatissa. No niin, vai se nukkuu? Sori. Mari, ouch. Se on vaan enemmän efficient. Se niinku... Mihin meidän kaikki wheatit on mennyt? Nice. Mari on tehnyt progress. Tai että mä saan kultaiset porkkanat unlokattua. Okei. Mä yritin laittaa chesteen, mä laitoin 2 puublokkia vierekkäin. No Oikeesti. Etkä nää. Näpäs. Etkä nää. Nää sun perseen. Etkä nää. Näpäs. Mulla on vaatteet. Not possible. Etkä nää. Sä oot niin jäljestys. Done. Done. Mitä? Hmm? Mitä? Mitä vittua, tuolla item tuolla. Ottakaa sitä perunaa ja pankaa. What? Nyt! Mä vittu, ois pitänyt kohta lukita sutkin sinne kellariin. Vittu kun mä en huomannut. Tule mun toive, mä haluun pois. Ei mun kellari jo täynnä. Au. Ei! Rip mun kaikki... Noniin. Noniin. Siinä, noniin, se on valmis. Sitten se jatkuu. Sota just että... Okei. Okei. No lähemmäs, noniin. Vähän lähemmäs. Joo. Noniin. Oho! Oho! No nyt mulla ei... Mitä musta? Tänäks se tulee kaikille sun tummahiselle kaverille? Joo, todellakin Olli. Mitä musta? Ei mä en myönnä sua, mä vaan... Paikalla. Koista odotaks myytimmällä eiks? Mitä? Anteeksi. Mä levitän tätä valoa niin kuin Niin kuin mikä? Jumala. rutto. Okei. Okei. Tuta tai muuvipeikko vetää sua lättyyn. Homo! Homo, tule alas sieltä! Pekaa. Kato Thanos, siellä paha missä siellä maha missä siellä Koska tossa? Ei mut kun paina kerran, ei se vielä summonasta, paina vaan siitä. Paina. No vielä soraa. No. Onko sä hehkuja?
Anteeksi, mitä? Anyways, pitäisikö meidän mennä endiin jossain vaiheessa? Menin marjat. Koska niinku, jos me mietitään asiaa, niin me ollaan niinku vedetty tää peli läpi. Sanoisin mennä endiin. Uskin. Mä vaan vitsailen, kato, kun mä löysin Fortress. Ja... Sori. Mun mielestä se oli ihan vitsi.